2 pussia kuivahiivaa ja ruokalusikallinen suolaa. Anturi kun menee tuonne pohjalle, niin sitten se ei näytä tuosta. 42 saisi olla. 42. 42 astetta saisi olla niin kuin kuivahiiva, joo. Nämä. Dry yeast. Tämä on kuivahiivaa. Kuivahiivahan kestää 42 astetta suurin piirtein. Tuorehiivaa, niin sehän on vain 37. Siirappi. Ei sinappi, vaan siirappi. Kuivahiiva ja ruisjauhot on sekoitettu tässä kesken. Kun tulee sitten laittaa noin maltaat, niin siitä tulee se tumma. Mistä se mallas tulee? Ja Mistä se mallas on tehty? Tulee? mä luulen, että on osittain ruista ja osittain ohraa. Tummaa rouhittua ruismallastahan siinä lukee. Kun sen ottaa pakasteesta ja sitten paahtimesta kuumentaa ja solattaa, niin se pehmenee. Niin laittaa, että se siellä paistaa. Tämä on sellainen vatkainen. Joppis nyt kaatamaan puoltaan, kyllä se pitää 2 lusikan kanssa ammentaa aina. Kolmekymmentä astetta, eiköhän se riitä. Ei ole ketään muitakaan. Ei kannata baariin mennä joka päivä syömään. Ne on niin hirveän huonoja ne baariruuat, että ei niitä voi syödä. Kotona ruoka on terveellisempää. Kyllä, se on paljon parempaa. Tee itse. Tuossa yksi päivä taas tein 5 litran kattilallisen. Siitä sitten aina kattila oli jääkaapissa. Sieltä otin aina sitten lautaselle ja mikrossa lämmitin tuossa. Kyllähän pullaa joskus olen tehnyt ja korvapuustia ja sellaisia. Joulupipareita ja sellaisia olen tehnyt. Ensimmäinen kohtaus. En muista ollenkaan. Oston kakkua. Jouluksi täytyy taas piparit leipoa pian, että ne kerkii vähän maustua ja muhia ennen. No, periaatteessa kyllä mä oon melkein joka joulu tehnyt. Kypsytysaika unissa sitten. 40, ensin 40 minuuttia, sitten vielä 4-50 minuuttia. 175 astetta, 40 minuuttia. 40 minuuttia. Okei. No niin, alkaa loppukiri. En kyllä iso.
No, kyllä se ainakin näyttää, että se on väriä saanut. Mä luulen, että ne on ihan hyvä. Syömäkelpoisia. Kun ne kuitenkin, mitä helvettiä, 13 000 euroa, kun ne on saanut antivalvia. Niin. Onko se hyvä? Maistatko se? Se on aikanaan. Ehkä tuollaista, kun saarissa on esimerkiksi olutta, saattia laitettu, niin todennäköisesti ne on niistä maltaista osittain. Se on hyvää. Tietysti. Tämä on tällaista niin sanottua saaristolaisleipää.